Ay. Visto y es visto. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Että elimistö voi sitten sulatella omiin tarpeidensa mukaan sitä lihapiirakkaa kahdella nakilla. Ruokaisa maha onkin kivempi kuin tyhjä maha tai pieruisa maha, jos sattuu olemaan laktoosi-intolerantikko ja vahingossa nauttii maitotuotteita. Varosyöminen voi kääntyä itseään vastaan. Huonosti ajoitettu varosyöminen juuri ennen tarkoin laskelmoitua lounastuntia saattaa aiheuttaa sen, että ruokailulle pyhitettynä aikana ei vain voi syödä. Tästä taas seuraa se, että varosyömisen aikaan varastoitunut energia kuluu loppuun kauan ennen seuraavaa mahdollista ruokailuhetkeä. Joten tarkkana sen ajoituksen kanssa. Eikö jo lapsena opetettu, että ei karkkia ennen syömistä, ettei mene ruokahalut? Vaan otitko opiksesi? Et. Läski. Satana! Maailma, jossa tehtävä piipun, nousee vaan taivaan. Mun
Vielä tuo kaunis pala, joka usta tunturin lailla, kutsuu mua sinne, kutsuu ihmisiä luokseen. Voi kumpa yksin voisi mennä, voi kumpa yksin voisi mennä, voi kumpa yksin voisi mennä. Kutsumattomia vieraita. Syyhypunkki on varsin ikävä elukka. Tiedättehän sellaiset pikkuiset, suorastaan mikroskooppiset öttiäiset, jonka naarat kaivautuvat ihon ja munivat sinne munansa. Eivätkä ne edes lupaa kysele. Kyllä se kuuluisi hyvin tapoihin ilmoittaa, jos meinaavat syöpyä kiinni sormen väliin tai ranteisiin tai polviin tai penikseen. Erintoten ärsyttävää on se, että ne saattaa majalla siellä sormen välissä tai ranteessa tai polvissa tai penikseissä monta viikkoa ennen kuin ne ilmoittaa varsin ikävällä tutinalla, että hei, minä munin sinun parikymmentä munaa pari viikkoa sitten ja nyt meillä on melkoiset bileet täällä, että harmittaako? Ei suinkaan. Minusta on oikein mukava tutustua uusiin persooniin. Ja ne paskiäiset ei edes kunnallisveroa maksa, niin salaa sitten synnyttelevät. Eikä niitä edes huolittaisi mihinkään, kun käyttäytyvät kuin mannet ja synnyttävät minne sattuu. Onneksi lääketiede on nyt sen verran kehittynyt, että apteekista on saatavilla voide syyhypunkkia vastaan. Hip hei, nyt loppuu kutina. Mutta mitäs ohjeselostuksessa sanotaankaan? Kutina saattaa jatkua vielä 2-3 viikkoa hoidon jälkeen. Sivuvaikutukset, punoitus, ihottuma, ekseema. Masentavaa tekstiä. Tuohan kuulostaa pahemmalta kuin mitä itse syyhypunkki. Miksei siinä voi lukea suoraan näin? Syyhypunkkeja vastaan ei ole hoitoa. He tulevat, munivat ja kuolevat vasta kun kantajansakin. Jos kutiaminen sormen välissä tai ranteessa tai polvessa tai peniksessä alkaa tuntua ylitsepääsemättömän voimakkaalta, niin hoitona voit leikata kyseisen rajan irti. Haittavaikutukset. Verenvuoto. Kipu. Kyseisen elimen menetys. Jos hoito ei toimi 3 viikossa, niin olet jo kuollut ja madot syövät sinua sisältäpäin haudassasi. Naaraista ei ole kuin harmia. Thank you.
Vitu mulkku. Mene säkin kotiis. Thank you.
Thank you.